Hei, sä saat nyt ilmaisen aterian, jos sä tuut tänne meidän ravintolaan. Mulla on kiire, muuten tulisin kyllä. Kiitos paljon. Hei, te saatte nyt ilmaiset ateriat, jos te tuutte meidän ravintolaan. Okei. No ei me kyllä tässä mikään kiirekään, kyllä me voidaan tulla. Ihan mahtavaa. Satutteko te seuraa meitä TikTokissa? Ei. Te olisitte saanut lahjakortin, niin kannattaa ottaa nyt seuraavaa kertaa varten seurantaa. Okei, uusi chanssi voittaa lahjakortti, jos te voitatte mut kivisestä paperissa. 2 yhtä vastaan, eli te molemmat saatte laittaa liikkeen. Te ette saa kuitenkaan sopii, et sit se on vähän too bad, jos te laitatte saman. KPS. Double paper! Okei, nyt te ansaitsitte tämän lahjakortin kyllä. Olkaa hyvä. Kiitos. Okei, jos jompikumpi noista ottaa ekana ranskalaisen, niin ne voittaa lahjakortin. Hyvää ruokahalua! Oh! Meillä oli tämmönen haaste, että jos jompikumpi teistä ottaa ekan ranskalaisen, niin te voitatte lahjakortin ja ding ding ding! Ole hyvä! Kyllähän tää kelpaa, ilmanen ateria ja 2 lahjakorttia. Okei, mä jätän heidät nyt rauhassa syömään, niin kommentoikaa, että mihin kaupunkiin tullaan seuraavaksi.